Ja voi tulla dateille tai voi tulla 30. hääpäivää viettämään. Et ihan niin kuin sinne, tää sopii niin kuin kaikille. Would you put me first? Could you be that trusting? Three little words are better than nothing. Could you put me first? Tervetuloa kuuntelemaan Ihana kipinä podcastia. Me olemme Amanda ja Kirsi, ja me työskentelemme parisuhteiden parissa. Ihana kipinä podcastissa käsittelemme sitä, miten tässä maailmassa voi oppia rakastamaan hieman täydemmin. Nyt on alkamassa Ihana kipinä podcastin seuraava kausi, ja tällä kertaa meillä on sitten Amandan kanssa teemana 8 keskustelua, jotka jokaisen parin tulisi käydä. Ja siis tällä kertaahan me ollaan täällä ihan tällainen videon muodossa, että tämäkin on uusi juttu. Ja mistä nämä nyt tuli meille nämä 8 keskustelun aihetta ja miksi just 8 ja kerropas vähän tästä. Tämmöinen kirja 8 Dates, jonka on tuottanut tämä Gottman Institute. Täältähän ne tulee, eli perustuu tutkimukseen. On siis todettu, että on 8 tämmöistä keskeistä aihetta, jotka jokaisen parin tulisi jossakin vaiheessa keskustella läpi. Ja sillä ei oikeastaan ole merkitystä, että onko nämä parit ollut pitkään yhdessä vai onko he vaikka deittailevia. Joo, mielenkiintoista. Ja me ollaan nyt sitten päädytty siihen, että otetaan nämä 8 aihetta tähän podiin. Ja myös meidän tulevan kesän, eli kesä 2026 on nyt kyse siitä, niin tämmöisen tapahtumaan, joita on myös 8. Eli me aletaan pitämään täällä Kuopiossa semmoisia parisuhdekävelyitä. Niin haluatko kertoa vähän vielä niistä? Tosiaankin nyt sitten kesällä 2026 täällä Kuopiossa aloitellaan tämmöistä vähän uutta käytäntöä, eli parisuhdekävelyitä. Ja ajatuksena on se, että alkuiltoina kokoonnutaan Kuopiossa ehkä vähän eri paikkoihin, todennäköisesti jonnekin puistoihin esimerkiksi. Toivottavasti keli sitten suosii meitä. Ja sitten siellä minä ja Amanda johdatellaan keskustelua, annetaan semmoisia kivoja tehtäviä, ei mitään liian raskasta tai vaikeaa, mutta sitten siellä olisi kuitenkin tilaa näillä pareilla vaikkapa vähän erikseen kävellä, että ei tarvitse lähteä jakamaan keskusteluita muiden kanssa tai puhua muiden kuullen. Mutta sitten myöskin me parineuvojat, pariterapeutit, me molemmat ollaan siellä paikalla ja meiltä voi kysyä ja me sitten annetaan tehtäviä ja keskusteltavaa. Joo, kyllä. Eli vähän sellaisia rastityylisiä juttuja, että aina joka kerralla on vaikka muutama rasti, missä voi sitten käydä. Siellä voi olla pohdiskelevia juttuja tai kysymyksiä tai väittämiä tai sitten myös ehkä jotain toiminnallista joskus tai näin. Ja sitten oman kumppanin kanssa voi näitä tehdä. Ja tämähän on myös täydellinen juttu tulla dateille, koska ei tarvi olla semmoinen, että ollaan oltu 10-20 vuotta yhdessä, vaan voi tulla ihan siinä melko tutustumisvaiheessa, koska tärkeitä aiheita on tulossa. Mutta nyt me ajateltiin tähän ekaan jaksoon ottaa täältä tämä ensimmäinen aihe, ja sehän on tämmöinen leikkisyys ja huumori. Joo, kyllä. Eli leikkisyys ja hauskuus ja huumori on meillä ensimmäisen parisuhdekävelyaihe, ja nyt, siis mähän en karvoistani pääse, mulla on tämä synkkä tutkijamenneisyys ja sen takia mä oon tännekin päätynyt sitten kaivamaan sitä, että niin kuin mitä tutkimusnäyttö sanoo näistä aiheista, näistä kaikista 8 parisuhdekävelyaiheista. Ja jos mä nyt Amanda heitän sulle tämmöisiä vähän ajatuksia, että mitä sä tutkimuksissa on vaikka hauskuudesta ja leikkisyydestä parisuhteessa todettu, niin on siis todettu, että se tosiaankin lisää parisuhdetyytyväisyyttä ja sen takia se on myöskin aihe, josta kannattaa keskustelua käydä sen kumppanin kanssa. Niin mitäs sulla tulee mieleen, että mitä kaikkea sen sitten voisi olla parisuhteessa? Joo, no kyllä ainakin ostan ton, että lisää varmasti parisuhdetyytyväisyyttä, jos meillä on yhteisiä huumoria ja niin kuin meillä on oikeasti hauskaa yhdessä. Ja kyllähän monesti esimerkiksi sinkkujen kanssa, kun juttelee, niin hyö paljon niin kuin etsii ihmistä, kellä on samanlainen huumorintaju. Ja se on tosi tärkeä asia suhteessa, että meillä on niin kuin jotain semmoista, että ei ole niin vakavaa se pelkästään ja että olisi niin kuin semmoista iloa ja hauskuutta siellä ihan arjessa, että ehdottomasti uskon, että tämä tutkimus paikkansa pitää. Would you put me first? Could you be that trusting? Three little words are better than nothing. Itse asiassa se, että parisuhteessa on hauskaa tai ehkä ylipäätäänkin elämässä on hauskaa ja sitä leikkisyyttä, niin se vaikuttaa jopa eliniän odotteeseen. Eli semmoista ihmistä, joilla on hauskaa
jotka ei menetä sitä leikkisyyttä, niin he elää pidempään. Ja mun on niin kuin pakko tässä heittää semmoinen sanonta, mikä mun mielestä on aika hyvä, että siis mehän ei lakata leikkimästä siksi, että me tullaan vanhoiksi, vaan me tullaan vanhoiksi siksi, että me lakataan leikkimästä. Ihana sanonta oli tuo, ja varmasti juuri näin. Ja jotenkin kyllä mä ajattelen, että niinku, varmaan semmoinen ilo ja hauskuus niinku lisää semmoista tietynlaista jotenkin hermoston rauhoittumista ja tämmöistä, että ja niin kuin lievittää sitä stressiä ja semmoista tietynlaista kireyttä, niin kyllä varmasti niin kuin on merkitystä sillä, että mä pystyn olla niin kuin rennosti oma itteni, heittämään hauskoja juttuja ja että mulla olisi sellaista suht niin kuin kepeätä tässä elämässä, että kun kaikenlaisia haasteita meidän elämää kuuluu, mutta että jotenkin, että asenne ja se jotenkin semmoinen elämän ilo niin kuin säilyisi, niin varmasti lisää kyllä eliniän odotetta. Mä nyt tässä vähän lunttaan, kävin hakemassa, että minkälaisia kaikkia eliniän odotteeseen tai terveyteen liittyviä hyötyjä ilosta ja hauskuudesta oikein on löydetty, niin esimerkiksi stressi vähenee ja sitä kautta tietysti kun stressi vähenee, niin sitten me voidaan yleensä paremmin ja yleensä se on näkynyt myöskin siinä, että ihminen elää pidempään. Se vaikutus voi olla aika hurja. Se on joissain tutkimuksissa ollut jotain semmoista 6 vuotta ja siis niin kuin hurjimmillaan varmaan 15 vuotta saattaa lisätä eliniän odotetta. Ja sitten se näkyy myöskin esimerkiksi sydänterveydessä ja vaikkapa siinä, että miten elimistö reagoi insuliiniin tai että niin kuin miten se näkyy tämmöisessä insuliiniresistenssissä. Eli esimerkiksi diabeetikoilla on huomattu semmoinen, että kun heillä on hauskaa, he vaikka nauraa tai katsoo jotain hauskaa ohjelmaa tai on semmoisessa seurassa, jossa on ilosta, niin he tarvii ruokailun jälkeen pienemmän annoksen insuliinia. Tosi mielenkiintoista. Ja sitten jotenkin tuli vaan niin se just mieleen, että parien kanssa ja myös varmaan omassakin elämässäni yritän just käyttää sitä, että koska kaikkia vastoinkäymisiä ja muita harmituksia sinne elämään joka tapauksessa monilla meistä sisältyy, niin sitten joskus, jos on todella jotenkin kurjaa ja synkkää ja mustaa, niin sitten vaikka edes sillai pakotetusti yritän saada niin kuin itselleni niin kuin oksitosiinia. Esimerkiksi vaikka saatan käyttää semmoista, että no katot jotain hauskaa ohjelmaa, jotain mikä on susta niin kuin oikeasti hauska, vaikka sulla ei olisi sellainen hauska mieli välttämättä, mutta alat katsoa jotain semmoista hyvää sarjaa tai jotain komediaa ja sitten syöt jotain suklaata ja teet niin kuin tämmöisiä asioita, mitkä niin kuin myös tutkitusti lisää niin kuin sitä oksitosiinin eritystä, niin sitten se voi niin kuin vaikuttaa ihan pidemmälläkin niin kuin aikavälillä, että ei välttämättä odottaisi sitä, että mulla olisi semmoinen fiilis, vaan just kun on se huono fiilis, niin sitten niin kun tietoisesti tekee tällaisia valintoja. Would you put me first? Could you be that trust in 3 little words are better than nothing? No sittenhän me Amanda vielä jatketaan tämän hauskuuden ja ilon ja huumorin parissa ja se, että niin kuin miten se parisuhteessa vaikuttaa ja miksi sitä tulisi oikein olla, niin tutkimusnäyttö on myöskin siitä, että semmoiset parit, jotka nauraa enemmän yhdessä, niin heillä on myöskin seksiä enemmän. Ja se seksi on itse asiassa tyydyttävämpää. Joo, kyllä varmaan just näin. Ja jotenkin mä ajattelen, että voisiko se olla just sitä, että uskallan olla toisen seurassa niin kuin oma itseni. Ja just ehkä se leikkisyys niin kuin myös siinä seksissä, että kaikki ei ole niin vakavaa ja tarvi niin hirveästi miettiä, että no mitä mä nyt voin sanoa ja mitä mä voin tehdä ja miten mä nyt voin tehdä aloitteen ja entäs jos ei se nyt meekään maaliin ja voiko tästä kieltäytyä ja mitä nyt kaikkea tällaista, että olisi vähän sellainen rennompi mieli, niin kyllä varmasti lisää tyytyväisyyttä ja niin kuin hauskuutta ja ylipäätään just sitä seksimäärää, että uskaltaa niitä aloitteita heittää ja niin jotenkin olla just jotenkin vapautunut ja oma itsensä. Sä oikeastaan veit nyt sitten kaiken, mitä mä meinasin tästä sanoa, mutta siis tosi hyvin tiedät sen, että niin kuin miten se menee käytännössä, eli totta kai hauskuus ja huumori, se madaltaa sitä kynnystä niiden aloitteiden tekoon, mutta sitten sä mainitsit tuossa myöskin sen kieltäytymisen, mikä itse asiassa on semmoinen aihe, mistä mä ainakin jotenkin tosi usein päädyn mun kanssa työskentelevien parien kanssa puhumaan. Ja se tuntuu olevan vähän semmoinen kipupiste juuri se, että miten seksistä voi kieltäytyä niin, että se ei haavoita toista. Ja ehkä tästä tulee sitten mieleen se, että huumorillahan on oikeastaan 3 erilaista roolia. Et yksi on tietysti se just, että se voi keventää sitä tunnelmaa ja toimia semmoisena vähän niin kuin sosiaalisena liimana, mistä tuossa ehkä sä vähän siihen viittasitkin, että se luo sitä mehenkeä.
Mutta sitten se voi myöskin olla siellä vaikkapa konfliktitilanteessa semmoinen haavoittava juttu, että jos käytetään sarkasmia, se voi olla tosi ikävää. Ja sitten vielä moni saattaa vaikeiden asioiden puhumista vältellä sillä, että kääntää ne jotenkin sille huumoriksi, niin siinä on tietysti myöskin nämä ikävät puolet. Mutta sitten jos nyt pysytään sillä positiivisella puolella, niin nimenomaan näin, että seksi varmasti, se kynnys sen aloitteen tekemiseen madaltuu, ja ehkä myöskin siihen seksiin ryhtymiseen madaltuu, sit kun on hauskuutta ja iloa, koska tietysti tämä ei ole niin pelkkää semmoista suorittamista, tämä läheisyys ja seksi meidän välillä. Joo, ja ehkä just vähän niin kuin semmoinen, että no lähdetään testaamaan, että no katsotaan. Ja sitten niin kuin tavallaan se, että on tiedossa koko aika se, että mä vaan vaikka kesken kaikenkin sanoo, että no ei nyt sittenkään. Ja niin kuin öitä. Ja se olisi niin kuin just tolleen hauska juttu, mutta niin, no mutta niin, koska näinhän jokaisen kuuluisi pystyä tekemään parisuhteessa, että ei kenenkään kuulu, niin kuin, että vaikka ihan missä tilanteessa tahansa voi niin kuin kieltäytyä tämmöinen seksivalistus tähän väliin. Mutta minä haluaisin vähän vielä puhua tuosta, vaikka sä sanoit, että pystytään positiivisen puolella, niin vähän kuitenkin vielä tuosta, että miten se huumori voi olla semmoinen just haavoittava tai niin kuin negatiivinenkin asia. Et esimerkiksi just niin kuin parisuhteessa vaikka, niin se semmoinen niin kuin toisen kustannuksella naureskelu, jos se ei 100% sä et ole varma, onko se siitä toisesta hauskaa, niin sitten siinä olisin sellainen varovainen. Ja sitten myös ehkä semmoinen, että kun joskus me varmaan kaikki ollaan nähty ja tiedetään myös niitä pareja niin kuin seurassa, että siellä on sellaista piikittelyä puolin ja toisin, tai sitten vaan, että toinen piikittelee toista tai asettaa sen toisen niin kuin vähän semmoiseksi niin kuin naurunalaiseksi, niin sitten se voi olla myös niin kuin ulkopuolisena henkilönä niin vähän sellaista kiusallista ehkä katsottavaa, koska sitten tavallaan myös se, että se toinen, joka nyt asetetaan naurunalaiseksi, niin yleensä hänen ainut keino on naureskella mukana, koska et sä voi niin kuin, se tilanne on niin hankala. Niin tavallaan just se, että tuossa olisin kyllä tosi tarkka niin huumorinsa, että onkohan tämä ihan varmasti semmoinen juttu, minkä nyt voin heittää tähän niin kuin toisen siihen NS-bussin alle. Mä kyllä näkisin, että tuommoista helposti syntyy semmoinen niin kuin haavoittava tilanne, voisi ehkä sanoa, että semmoinen niin kuin minitrauma jopa. Ainakin jos se lähtee toistumaan, niin kyllä. Joo, olet ihan oikeassa. Ja nämähän on niitä asioita, joita sitten kannattaa lähteä purkamaan vaikka pariterapiaan tai parineuvontaan. Ja niin kuin säkin teet, Amanda, semmoista pidempää prosessia, niin siinähän sitä pääsee sitten useamman kerran ja monesta näkökulmasta myöskin pureskelemaan. Sitten haluan vielä sen sanoa, että ainahan tämä ei ole tietoista siltä, joka niin kuin tekee tämmöistä, että porukassa niin kuin vaikka sitä omaa puolisoa niin kuin tuo semmoisessa valossa tai niin kuin sitä semmoista sarkasmia viljelee, niin monesti tuossa parineuvonnassa voi käydä niin, että sit, kun tämmöisiä tilanteita tulee ilmi ihan vaikka vuosien takaa tai näin, niin tämä on ihan oikeasti tälle huumorin heittäjälle niin kuin semmoinen, että okei, että mä en ole oikeasti tiennyt, että tämä ei ole susta hauskaa, ja mä luulin, että ainahan me yhdessä naureskellaan näille, ja niin kuin siis silleen, että aina se ei ole sellaista pelkkää niin kuin ilkeyttä, mutta sille just, että olisin siinä niin kuin sellainen varovainen, että sitten kun sä tunnet sun kumppanin ja te olette vaikka käynyt tästä asiasta keskustelua ja sä tiedät, tai just, että se vitsailu on sellaista puolia ja toisin, sekin voi olla meidän juttu, että me heitellään toisistamme tällaisia ja se on oikeasti molemmista hauskaa, niin silloinhan se on niin kuin ihan fine. No sitten mä hyppään vielä yhteen semmoiseen juttuun, mitä se hauskuus ja ilo ja semmoinen leikkisyys voi oikeastaan ennaltaehkäistä, elikkä no vähän kyllä sivuuttiin jo niitä konflikteja, mutta tavallaan sitä, että konfliktien käsittely näyttää tutkimusnäytön perusteella sitten helpottuvan, kun pari on leikkisä ja on sitä huumoria. Niin kyllä mä tämänkin uskon ihan hyvin, että varmasti. Ja kyllähän monesti sanotaan myös niin, että jos on tosi vaikeita asioita elämässä, niin käytetään ihan sellaista sanontaa, niin kuin, että huumorilla niin kuin niistä selviää. Ja huumori on niin kuin elinehto meille, että me selvitään tosi hirveistä niin kuin tilanteista. Ja sitten jotenkin, niin kun, että kun jossain alussa sä sanoit sitä, että se voi olla myös semmoinen, että sillä niin kun vältellään sitä ikävästä tilanteesta puhumista, mutta sitten mä ajattelen, että se on myös sitä, että niin kun se auttaa mua niin kun käsittelemään sitä traumaa vaikka, että mä käsittelen sitä huumorin keinoin. Ja niinhän monet vaikka koomikot ja tämmöisetkin tekee, että niillä on niin joku oma trauma ja sitten ne alkaa heittää siitä sitä yleistä läppää ja kaikki nauraa ja tälleen, niin silti se ei aina ole sitä, että mä niin jotenkin blokkaan sen jutun, vaan se voi olla myös sitä, että tämä on mun tapa myös käsitellä tätä asiaa. Että siinä on varmaan monia puolia. Would
Could you put me first? Could you be that trust in 3 little words are better than nothing? Toukokuun lopulla siis alkaa Kuopiossa parisuhdekävelyt mun ja Amandan vetämänä, ja meillähän tosiaan sen ensimmäisen kerran aiheena on tämä hauskuus ja leikkisyys parisuhteessa. Ja sitten meillä tosiaankin on tämän lisäksi vielä 7 muuta aihetta, ja niitä me paljastetaan sitten vähän myöhemmin. Mutta ehkä se voitaisiin sanoa, että toisella kertaa sitten aiheena on läheisyys ja seksi, ja sitten 3. kerralla meillä on luottamus ja sitoutuminen. Joo, ja tosi paljon tervetuloa. Me vielä paremmin näistä infoillaan tässä, kun aikaa vielä pikkusen kuluu, niin että milloin ja missä ja mitä kaikkea sisältää ja muuta. Mutta rastityylisiä ja aika kepeitä. Me ollaan siellä ohjaamassa oman parin kanssa, kenen kanssa sinne tuut, niin saatte ihan rauhassa mennä tekemään ja juttelemaan. Ja ehkä saattaa saada jotain kotiin viemisiäkin sieltä, ja että juttu voi jatkua siellä. Ja voi tulla dateille tai voi tulla 30. hääpäivää viettämään. Et ihan niin kuin sinne, tää sopii niin kuin kaikille. Juuri tällä ajatuksella, eli oli sun parisuhteessa sitten vasta ehkä ihan sillä alkumetrillä tai vasta jotenkin orastamassa, niin tämä sopii tosi hyvin, taikka sitten jos on pitkä parisuhde taustalla, niin ollaan huomattu aika monesti meidän parityössäkin varmaan se, että kun on pareja, jotka on pitkään ollut yhdessä, niin siitä huolimatta ne samat keskustelut kannattaa ehkä jotenkin käydä uudelleen, koska me ihmiset kuitenkin muututaan ja sillä tavalla meidän käsitykset sitten myöskin itsestä ja parisuhteesta muuttuu. Niin tervetuloa tosiaan päivittämään omaa parisuhdetta parisuhdekävelyihin. Kiitos kun kuuntelit Ihana Kipinä podcastia. Toivottavasti nämä aiheet kipinöivät ihanasti ja tapaamme taas seuraavan jakson parissa. Moikka!